Mä oon Noora Dahman ja toimin fasilitaattorina Demolla Oulussa. Ja Jenni Saarenpää ja on 3. vuoden kuvallisen viestinnän opiskelija ammattikorkeasta. No, kerrotko Noora hieman, että mikä tämä Demola oikein on? Joo, eli Demola on tämmöinen uudenlainen tapa tehdä yhteistyötä korkeakoulujen kanssa. Eli meidän konsepti on semmoinen, että yrittäjä voi tulla meille jonkun haasteen tai ongelman kanssa, johon hän etsii ratkaisua. Ja me kerätään sitten tämmöinen monialainen opiskelijatiimi ratkaisee tämä ongelma. Ja opiskelijat tuottaa sitten tämän projektin aikana tästä ongelmasta tai haasteesta demon, että miten he on tämän ratkaissut. Ja sen jälkeen yrittäjä voi sitten halutessaan lisenssoida se ja viedä sitten sitä ideaa eteenpäin ja kehittää siitä sitten hienon uuden tuotteen tai palvelun. Okei. Ja sä oot opiskelijana mukana tällaisessa toiminnassa. Miten sä oot kokenut sen? Mitä te teette ensinnäkin ja miten sä oot kokenut sen? Joo, eli mä oon tuossa Kaleva-projektissa mukana ja se on semmoinen konseptointiprojekti, että ollaan nyt vasta aloitettu siinä, että ei ole vielä hirveän pitkälle päästy, mutta tarkoituksena olisi kehittää semmoisia uusia palveluita tälle yritykselle. Ja oon kyllä ollut ihan silleen tyytyväinen, että siinä on tosi semmoista, niin kuin Noora sanoi, semmoista monialaista kokemusta tulee eri puolilta, kun ihmisiä tulee tuohon projektiin mukaan, niin siinä pystyy hyvin vaihtaa ajatuksia. Ja sitten myöskin tämä niin konseptina tämä koko Demolla sille, että just opiskelijat saa myöskin tämmöisiä yrityksiin kontakteja ja pääsee tekemään tämmöisiä oikeita töitä tavallaan tämmöisiä demo-muodossa yritykselle. Ja myöskin sitten se, että niin opiskelijoille sitten hyvässä tapauksessa maksetaan myöskin siitä, että jos tämä demo otetaan käyttöön. Oletteko te saanut Kalevasta vielä mitään palautetta? No tosiaan tämä keissi on vasta alkanut, mutta innokkuutta löytyy sieltäkin päästä, että siellä edustajat on todella innokas ja haluaa tehdä yhteistyötä meidän kanssa ja on tyytyväinen opiskelijoihin ja kaikki vaikuttaa ainakin tähän mennessä todella hyvältä. Että no miten Noora yleisesti yritykset on suhtautunut tähän teidän? No me ollaan vasta syyskuun alussa aloitettu täällä Oulussa tämä toiminta. Tampereellahan tämä on toiminut 4 vuotta jo. Ja siellä ollaan oltu tosi tyytyväisiä ja siellä on 1500 opiskelijaa käynyt läpi nämä Demola-projektin ja 250 yritystä. Mutta tosiaan me ollaan vielä aika tuntemattomia täällä Oulussa, että kovasti nyt tehdään sitä jalkatyötä sekä yrityksien suuntaan että opiskelijoiden suuntaan, että saataisiin sitä toimintamallia sitten tänne Ouluun pysyvämmin. Että ihan positiivisia kommentteja ja positiivista suhtautumista on ollut ainakin tähän mennessä. Hyvä, kiitos. Kiitos. Kiitos.